No niin, hei ja tervetuloa mukaan. Tänään me puhutaan aiheesta, joka koskettaa joka syksy ihan tuhansia uusia opiskelijoita. Nimittäin siitä, miten selvitä korkeakouluopintojen ehkä vähän kaoottisesta alusta ja löytää se oma juttu. Käydään siis läpi, miten sä saat tähän hommaan ihan lentävän lähdön. Okei, lähdetään liikkeelle tästä. Jos oot just aloittamassa opintoja ja pää on vähän sekaisin, ehkä jopa kaoottinen olo, niin sä et todellakaan ole yksin. Se tunne on ihan täysin normaali. Itse asiassa se on merkki siitä, että oot astumassa kohti jotain ihan uutta ja merkittävää. Ja kato, avainsana tässä on nimenomaan universaali. Tämä ei ole siis vaan sun oma kokemus. Asiantuntijat, kuten erityisopettaja Marko Kallionpää, näkee tämän ihan saman epävarmuuden ja aluntuskan opiskelijoissa vuodesta toiseen. Joten meidän ihan ensimmäinen ja ehkä tärkein pointti käsittelee just tätä tunnetta. Sitä fiilistä, että oot ainoa, joka kamppailee. Mutta kuten kohta huomataan, todellisuus on jotain ihan muuta. Mietipä hetki, ketä kaikkia siellä sun kanssa oikein onkaan. Se opiskelijoiden porukka on ihan uskomattoman monimuotoinen. Siellä on niitä just lukiosta päässeitä 18-vuotiaita, sitten on työn ja perheen kanssa tasapainottelevia aikuisia ja onpa siellä jopa isovanhempiakin, joilla on elämän kokemusta yli 50 vuotta. Ja arvaa mitä? Ihan jokainen heistä on samalla lähtöviivalla. Okei, seuraavaksi mennäänkin sitten pääkopan sisälle, eli ajattelutapaan. Menestysopinnoissa ei nimittäin ala kalenterin täyttämisestä, vaan oman mielen nullauksesta. Tämä on sun tilaisuus aloittaa ihan puhtaalta pöydältä. Kuulostaako tutulta? Mä oon aina ollut ihan surkea Ruotsissa, tai matikka ei vaan ole mun juttu. Nämä on niitä vanhoja uskomuksia, jotka on saattanut jäädä päälle jostain peruskoulun ajoilta. Mutta uusi todellisuus on tämä. Sä et oo enää se sama yläkoululainen. Tämä on täysin uusi alku. Eli mitä näille vanhoille uskomuksille ja toimimattomille opiskelutavoille pitäisi tehdä? Vastaus on tosi yksinkertainen. Heitä ne päättäväisesti romukoppaan. Ne ei palvele sua enää. Anna itsellesi lupa olla uudenlainen oppija. Ja tämä on ehkä tärkein yksittäinen lause, jonka sä voit sisäistää. Korkeakoulu ei ole paikka, jossa sun pitäisi todistella, että osaat kaiken jo valmiiksi. Jos osaisit, sä et olisi siellä. Oot just oikeassa paikassa, kun myönnät itsellesi, että et vielä tiedä kaikkea. Opinnot ei ole mikään 100 metrin sprintti, vaan maraton. Ja tämä opintojuna-vertauskuva on ihan täydellinen. Kyse on tasaisesta etenemisestä, ei vauhdista. Jokainen pieni askel, jokainen luettu sivu on kuin kiskojen kolahdus, joka vie sua eteenpäin kohti päämäärää. Ja hei, muista nauttia matkasta. No niin, nyt kun mindsetti on viritetty kohdilleen, on aika siirtyä ihan konkreettisiin työkaluihin. Seuraavaksi käydään läpi käytännön vinkkejä, jotka tekee sun opiskeluarjesta paljon sujuvampaa. Ajanhallinta voi kuulostaa vähän pelottavalta, mutta sen voi pilkkoa tosi simppelein osiin. 1. Hanki kalenteri, ihan oikeasti. 2. Raivaa sille tilaa sieltä töiden ja muun elämän keskeltä. Ja 3. Kun merkitset opiskeluaikaa, oo tarkka. Älä kirjoita sinne vain opiskelua, vaan vaikka että luen luvut 1-3 tenttikirjasta. Pieni vaiva tänään estää huomisen kaaoksen. Entä missä sä opiskelet? Sillä on ihan valtava merkitys. Kodin houkutukset ja erityisesti se sofan seireenikutsu, ne on tosi voimakkaita. Sun aivot pysyy paljon virkeämpinä, kun vaihdat välille maisemaa. Kokeile kirjastoa, kampuksen jotain rauhallista nurkkaa tai vaikka kahvilaa. Tässä on sitten yksi moderni työkalu, jota ei kannata sivuuttaa. Kun sä käytät tekoälyä fiksusti ja vastuullisesti, se voi toimia vähän niin kuin henkilökohtaisena tuuttorina. Se voi auttaa sua pääsemään yli siitä tyhjän paperin kammosta tai raportin jäsentelystä. Se on paljon enemmän kuin joku huijausväline. Okei, me ollaan käyty läpi ajattelutapaa ja työkaluja. Mutta kaikista näistä neuvoista on yksi, joka nousee ylitse muiden. Se on taito, joka on sun menestyksen kannalta ihan ehdottoman välttämätön. Kaikista tärkein. Yksi ainoa taito, joka oikeasti ratkaisee suunnan. Juuri näin. Avun pyytäminen. Se ei ole heikkouden merkki, vaan se on todellinen supervoima. Kun tuntuu, että et ymmärrä, et osaa tai et tiedä, toimi nopeasti. Suurin osa sankaraistakaan ei pärjää ilman tätä taitoa. Ja apua on saatavilla ihan kaikkialta. Kysy opiskelukavereilta, ne todennäköisesti miettii ihan samoja juttuja. Kysy henkilökunnalta, hei, niille maksetaan palkkaa siitä, että ne auttaa sua. Kysy perheeltä, ystäviltä tai jopa siltä tekoälyltä. Pääasia on, että et jää yksin. Ja sitten siirrytään viimeiseen osioon ja katsotaan vähän pidemmälle tulevaisuuteen.
Tavoitteena ei ole nimittäin ainoastaan suorittaa kursseja, vaan kasvaa tulevaksi asiantuntijaksi kestävällä tavalla. Tämä opintopsykologilta kuultu neuvo on puhdasta kultaa. Kyse ei ole siis vaan siitä, että sä jaksat, vaan siitä, miten sä lataat akkujasi. Itsehoito ja palautuminen, se toimiva laturi, ne on avain siihen, että jaksat maaliin asti ilman loppuun palamista. Joten tässä se on. Sä aloitat opintosi ikään kuin tehdasasetuksilla, puhtaalta pöydältä. Sulla on kaikki mahdollisuudet rakentaa itsestäsi just sellainen asiantuntija kuin sä haluat, mielekkäästi ja omaa oppimiskykyäsi kehittäen. Onnea matkaan tuleva asiantuntija, tästä tulee hyvä juttu.